Pohjoismaissa on aina totuttu rakentamaan asunnot saatavilla olevista luonnonmateriaaleista. Metsä ja puu huokuvat lämpöä ja turvallisuutta. Puu on kaunis, toimiva ja ympäristöystävällinen rakennusmateriaali. Ruotsalainen metsä kasvaa enemmän kuin sitä hakataan, joten se on myös kestävä luonnonvara. Älvsbytalo noudattaa tätä perinnettä talonrakennuksessa. Hyvä asuminen on elämisen perusehto. Älvsbytalon asumisvaihtoehtojen perusajatus on selkeä. Haluamme, että ihmisillä on mahdollisuus asua hyvin niin, että rahaa jää myös työtämme pitkällä tähtäimellä. Yli 40 vuoden aikana olemme tarjonneet lähes 25 000 perheelle. Älvsbyhyn saapuu joka päivä kuorma-autoja täynnä korkealaatuista kuusipuuta, josta rakennamme talomme. Älvsbytalolla on oma saha. Tämä merkitsee sitä, että hallitsemme raaka-aineen koko toimitusketjun siitä, kun raaka-aine saapuu tehtaallemme, aina siihen asti, kun sitä käytetään tuotannossa. Jokainen tukki mitataan, jotta se voidaan hyödyntää parhaalla mahdollisella tavalla. Sahatut lankut ja laudat lajitellaan ja paketoidaan ennen kuin puutavara ajetaan valtavaan kuivaamoon, jossa sen annetaan kuivua muutaman päivän ajan. Pystymme hyödyntämään myös sahauksessa syntyvän purun ja kaarnan. Sahan puru ja kaarna riittävät lämmittämään koko Älvsbyn tehdaslaitoksen. Osa ylijäämäaineksesta lähetetään selluteollisuudelle. Ympäristöajattelu näkyy myös ikkunoissamme, joissa käytetään argoonilla täytettyä energialasia. Tämä ikkunatekniikka säästää energiaa, samoin kuin kaikkiin taloihimme vakiovarustuksena kuuluvat poistoilmalämpöpumput. Kuivattu puutavara höylätään ennen kuin sitä käytetään talonvalmistukseen. Tässä kootaan lattiarunkoa. Älvsbytalot on kehitetty Pohjois-Ruotsissa, jossa ilmasto on suuren osan vuodesta melko ankara. Tästä syystä talojen lämmöneristykseen kiinnitetään paljon huomiota. Kaikki LVI-työt tehdään valmiiksi jo tehtaalla. Älvsbytalo on lisäksi avannut tuotantolaitoksen Skånen Järnumiin voidakseen paremmin täyttää Tanskan, Norjan ja Etelä-Ruotsin kasvavan kysynnän. Älvsbyn tuotantolaitokselta valmistuneet talot toimitetaan Pohjois-Ruotsin ja Suomen markkinoille. Katto-osat valmistetaan vastaavalla tavalla ensiluokkaisesta materiaalista. Tarkkuuteen ja kunnolliseen lämmöneristykseen kiinnitetään erityisesti huomiota. Talon sähköasennukset tehdään jo tehtaalla. Myös seinät valmistetaan talotehtaalla sisätiloissa erittäin hyvissä olosuhteissa. Seinäelementteihin asennetaan ikkunat ja ovet suojapeitteineen ja karmeineen. Myös suojamaalatut ulkopaneelit naulataan paikoilleen. Kaikki kattotuolit valmistetaan Älvsbyn tuotantolaitoksessa. Myös Skånen tuotantolaitoksella käytettävät kattotuolit. Ikkunoiden asennus ja ulkopaneelien pohjamaalaus ja naulaus tehdään niin ikään täällä. Älvsbyssä on myös oma ohutlevytehdas, jossa valmistetaan kaikki ikkunoiden ja ilmanvaihto-osien peltiosat.
Älsby-talo jatkaa tuotekehittelytyötään pystyäkseen tulevaisuudessakin täyttämään asiakkaiden vaatimukset. Vuosikymmenen aikana ehtii tapahtua paljon. Uudet trendit luovat uusia edellytyksiä. Materiaalien kehitys ja rakennustutkimuksesta saatavat uudet kokemukset kokeillaan ja testataan täällä. Älsby-talon mallivalikoima on vaikuttava. Saatat ihmetellä, voidaanko kaikki talomallit tosiaankin rakentaa samalla menetelmällä. Vastaus on kyllä. Kaikissa Älsby-taloissa käytetään samaa perusrakennetta, joten kaikki mallit voidaan rakentaa tehtaalla sisätiloissa. Tällä ainutlaatuisella rakennustavalla on monia etuja. Kaikki puu ja muut materiaalit ovat parhaassa mahdollisessa kunnossa, koska materiaaleja käsitellään suojassa sään ja tuulen vaikutuksilta. Tarkoituksenmukaisten tehdastilojen ansiosta tuotannon kaikki vaiheet ovat täysin hallittavissa. Tämä puolestaan takaa sen, että Älsby-talot voidaan aina rakentaa lasketussa ajassa, säilyttäen työn laatu korkeana ja tasaisena. Kun elementit on asennettu paikoilleen, asentajat menevät sisään viimeistelemään sisustuksen. Pattereiden taustat maalataan ja ovet ja ikkunat asennetaan paikoilleen. Keittiön kaapistot asennetaan jo tehtaalla. Kosteisiin tiloihin asennetaan kostean tilan tapetti ja matto sekä lavuaari ja WC-istuin. Periaatteessa kaikki sisustusmateriaalit tulevat eri alihankkijoilta, joita Älsby-talolla on Pohjois-Ruotsissa. Ennen kuin talo lähtee tehtaalta, lisätään sinne vielä kodinkoneet ja muutamat irralliset sisustusosat. Talot toimitetaan erikoisvalmisteisilla kuljetusajoneuvoilla suoraan asiakkaalle. Tässä vaiheessa kaikki on tarkasti valmisteltu. Perustus on kaivettu ja rakennettu esivalmistetuista betonielementeistä. Näin talon pystyttäminen perustuksen päälle käy nopeasti ja joustavasti. Valmistustarkkuus on erittäin hyvä. Asentajat ovat alansa erikoisosaajia, kuten kaikki Älsby-talon työntekijät, joten talo nousee ennätysajassa. Kattotuolit pystytetään ja katemateriaali asennetaan jo toimituspäivänä, joten talo pysyy koko ajan yhtä kuivana ja suojattuna kuin rakennusaikana tehtaalla. Muutaman seuraavan viikon ajan eri ammattilaiset tekevät talon viimeistelytyöt. Näitä ovat sähkö, vesi ja viemäröintiliitännät, tapetointi ja mattojen asennus, joiden jälkeen talo voidaan luovuttaa onnellisille omistajilleen luvattuna päivänä. Asukkaat voivat muuttaa uuteen Älsby-talonsa turvallisin mielin, tietäen, että he ovat ostaneet ensiluokkaisista raaka-aineista parhaissa mahdollisissa olosuhteissa rakennetun talon. Älsby-talolla on korkein mahdollinen laatuluokitus talon ensimmäisten 10 vuoden virhe- ja vaurioriskien osalta. Tästä syystä Älsby-talo voi myöntää asiakkaalleen erittäin kattavan takuun. Voit aina luottaa siihen, että Älsby-talo suoriutuu velvoitteistaan. Kun valitset Älsby-talon, pääset nauttimaan korkealuokkaisesta asumisesta. Saat talon aina markkinoiden edullisimpaan hintaan ja varman muuttopäivän. Näin sinulle jää rahaa muuhunkin.